Minun nimeni on Ulpo Elonsalo, olen ylilääkäri täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ja infektiotautien torjunta- ja rokotukset yksikössä ja kerron teille nyt sitten jäykäkouristuksesta tautina ja jäykäkouristusrokotuksista. Ja muistutamme tässä siitä, että jäykäkouristusrokotus tulisi olla voimassa myös matkalla. Kaikki tarvitsevat suojan jäykäkouristusta vastaan. Esityksessäni käyn lyhyesti läpi itse tätä jäykäkouristusta tautina, mistä tartunnan voi saada, minkälaisia ovat suuren tartuntatautiriskin tilanteet, ja käyn myös läpi sitä, miksi se rokotussuojan ylläpito on niin tärkeää. Lyhyesti kuvaan myös tätä jäykäkouristuksen varsinaista torjuntaa ja hoitamista, ja sitten puhumme tästä lasten, nuorten ja aikuisten jäykäkouristusrokotuksista ja suojan tehostamisesta tästä kansallisen rokotusohjelman mukaisesta nykyisestä aikataulutuksesta. No mistä sen jäykäkouristuksen voi siis saada? Jäykäkouristuksenhan aiheuttaa tällainen tetanusbakteeri eli jäykäkouristusbakteeri, ja se jäykäkouristusbakteeri erittää tällaista hermomyrkkyä, joka sitten aiheuttaa nämä jäykäkouristuksen vakavat oireet. Oireet ilmenee, kun tämä hermomyrkky pääsee sinne hermosoluihin tai hermokudokseen ja siellä aiheuttaa sitten omat vaikutuksensa. Jäykäkouristusbakteeri on hyvin yleinen kaikkialla maailmassa ja sitä bakteeria esiintyy paljon eläinten suolistossa ja maaperässä. Ja nimenomaan nämä bakteerin itiömuodot säilyy erittäin hyvin ja nämä itiömuodot viihtyvät lähes kaikilla pinnoilla. Tartunnan voi saada vaikkapa maaperän päästessä haavaan tai tulee joku ihorikko tai eläimen purema, jonka kautta sitten bakteerin itiöt pääsee tänne elimistöön ja siellä sitten otollisissa olosuhteissa lisääntymään. Ja tämä jäykäkouristusbakteeri sinällänsähän tykkää tämmöisestä vähähappisesta ympäristöstä, jonka takia meillä onkin tällaisia erityisiä tilanteita, joissa voidaan katsoa, että jäykäkouristusriski on suurentunut, on tällaisia korkean tartuntariskin tilanteita. Ja tällaisia ovat sitten esimerkiksi haavat tai palovammat, jotka vaativat kirurgista korjausta tai joissa on merkittävästi kuollutta kudosta. Myös haavat, joissa on vierasesine, ovat otollisia tällaiselle tilanteelle, että jäykäkouristusbakteeri pääsisi siellä muhimaan. Likainen pistohaava, erityisesti sitten jos se on likaantunut mullalla, ulosteella tai hiekalla esimerkiksi tahrintunut haava, niin voi olla alku jäykäkouristukselle. Haava, joka tulehtuu, niin siellä sitten tämä tulehtunut kudos, niin on tämmöinen vähähappisempi ympäristö heti siellä olemassa, niin myös tällainen on suuren tartuntariskin tilanne. Avomurtumat, paleltumat ja puremahaavat pitää myös muistaa. Ja haavan puhdistushan ja tarvittaessa se kuolenkudoksen poisto on ihan ensisijainen jäykäkouristuksen ehkäisyssä, ja sitten tällaisissa haavatilanteissa toki arvioidaan vielä immunoglobuliinitarve ja rokotustarvekin pitää muistaa tsekata, että onko tehosteen tarvetta. Jäykäkouristustautina tosiaan niin aiheutuu siitä jäykäkouristusbakteerin tuottamasta hermomyrkystä, joka sitten erittyessään sieltä jäykäkouristusbakteerista, niin tämä hermomyrkky niin lähtee kiertämään elimistössä ja aiheuttaa sitten etenkin sinne hermostoon päästessään niin näitä oireita. Tulee levottomuutta, voi tietysti tulla ihan tämmöisiä yleisoireita, kuten kuumetta, päänsärkyä, niskajäykkyyttä. Alkuvaiheessa yleensä myös tämä leuka jäykistyy, tulee semmoinen leukalukko, iva hymy. Sen jälkeen tämä jäykäkouristustauti voi edetä tänne vartalon halvausoireisiin ja kivuliaisiin ja voimakkaisiin kouristuksiin. Tätä tautia on vaikea hoitaa. Hoidoksi käytetään sitten jäykäkouristusimmunoglobuliinia oireiden lievittämistä erilaisiin lääkkein ja konstein. Ja sitten tietysti useimmiten vakavassa tautimuodossa tarvitaan sitä, ihan sitä tehohoitoa. Ja vaikka tehohoidon ansiosta Suomessa potilaiden ennuste on hyvä, niin silti 1-2 potilasta 10 kuolee. Ja hengissä selviytyminenkin tarkoittaa usein tämmöistä useiden kuukausien kestoista toipumista. Ja
Tämän vuoksi tietysti, kun tauti on erittäin vakava ja siihen voi kuolla, niin tämä rokotussuojan ylläpito on hyvin tärkeää sen jäykäkoristuksen ehkäisemisessä. Ja jäykäkoristukselta voi suojautua vain ylläpitämällä tätä rokotussuojaa ja huolehtimalla sitten tämmöisestä hyvästä haavan hoidosta. Myöskään sairastettu tauti itsessään ei suojaa jäykkäkoristukselta, eli sairastetusta taudista ei saa mitään elinikäistä immuniteettia. Eli myös taudin sairastunut tarvitsee tehosterokotukset aivan normaalisti. Myös sen puolesta tämä rokotussuojan tämmöinen säännöllinen tehostaminen ajallaan on tärkeää, että kolmannes sairastuneista ei edes muista tai että olisi saanut mitään haavaa, kun lähdetään selvittämään, että mistä oireet olisivat alkaneet, niin ei välttämättä edes muista saaneensa sitä haavaa, josta se jäykäkoristus loppujen lopuksi on aiheutunut. Ja näillä rokotuksilla ei sinällänsä voida ehkäistä sitä tartuntaa, mutta rokote opettaa sitä elimistöä torjumaan nimenomaisesti sitä jäykäkoristusbakteerin tuottamaa myrkkyä ja sen myrkyn vaikutuksia sinne elimistöön. Rokotuksilla aikaansaadaan näitä vasta-aineita, jotka sitten pystyvät neutraloimaan sitä myrkkyä ja tavallaan estävät sen pääsyn sinne hermoon, hermosoluun tai hermostoon. Ja me emme pysty näillä vasta-aineilla enää vaikuttamaan siihen myrkkyyn, joka on jo siellä tavallaan kuin kiinnittyneenä sinne hermostoon, on päässyt jo sinne. Niihin vaikutuksiin me emme pysty niillä vasta-aineilla niin kuin vaikuttamaan, mutta nimenomaisesti on tärkeää, että se vasta-ainetaso on riittävän korkea, jos sitten kävisi sellainen tilanne, että vaikka haavan kautta saisi jäykkäkoristusbakteerin elimistöön, joka lähtisi siellä sitten lisääntymään ja aikaansaamaan tulehduksia ja tuottamaan sitä myrkkyä. No se haavan huolellinen puhdistus on erittäin tärkeää jäykkäkoristuksen ehkäisyssä, samoin sitten tämmöisessä haavatilanteessa niin arvioidaan tilanne, rokotussuoja tarkistetaan ja tarvittaessa annetaan tehosteannos ja erityisesti sitten likaisissa ja korkeariskihaavoissa niin arvioidaan myös tämä jäykkäkoristus eli tetanusimmunoglobuliinin tarve. Ja THL:n verkkosivustolla on erillinen osio, joka vie tämmöiseen jäykkäkoristusrokotesivulle. Ja siihen on olemassa tämmöinen lyhyt osoite kuin www.thl.fi ja Genoviiva ja toi jaukkakouristus, kun siihen kirjoittaa perään, niin sitten pääsee suoraan tähän rokotteiden koostesivulle ja siitä löytyy myös toimintaohjeet tapaturmatilanteisiin. Ja säännölliset tehosterokotukset todella tarvitaan, että voidaan ylläpitää ne riittävät vasta-ainetasot. Ja yksi tilanne, missä sitten tämä rokotussuoja tarvitsee niin kuin tarkistaa tai on hyvä tarkistaa, niin on nämä matkalle lähtevät ihmiset, koska jokainen tosiaan tarvitsee tämän rokotussuojan sitä jäykkäkoristus vastaan ja suoja pitää säännöllisesti tehostaa. Eli jäykkäkoristushan on tauti, joka ei tartu ihmisestä toiseen ja näin ollen siihen ei myöskään saada mitään tämmöistä laumaimmuniteettia, koska se on maaperän bakteeri, joka sen aiheuttaa. Ja muiden rokotukset eivät suojaa sinua lainkaan siltä jäykkäkoristukselta. Oma suoja on tärkeä. Ja nyt käyn läpi nämä tämänhetkiset suositukset lasten, nuorten ja aikuisten rokotuksissa. Lapset ja nuorethan saavat jäykkäkoristukselta suojaavat rokotukset neuvola- ja kouluikäisenä. Ja pikkulapsille rokote annetaan, tämmöinen viitosrokote annetaan 3, 5 ja 12 kuukauden iässä. Pikkulapsen suojaa tehostetaan 4-vuotiaana nelosrokotteella ja sitten seuraavaksi jäykkäkoristussuojaa tehostetaan nuorilla tällaisella kurkkumata jäykkäkoristushinkuiska eli DTAP-rokotteella 14-15 vuoden iässä. Ja lapsikin todella tarvitsee tämän jäykkäkoristussuojan. Siellä peuhataan ja pelmataan ja pelataan ja puuhataan pihalla ja erilaisissa ympäristöissä, joissa jäykkäkoristusbakteeriin voi törmätä sitten, jos saa nirhaman tai haavauman. Aikuisten jäykkäkoristussuojan tehostaminen tapahtuu tällaisen aikatauluston mukaan, eli 25-vuotiaalle annetaan tämä DTAP-rokote, 45- ja 65-vuotiaalle annetaan DT-rokote ja yli 65-vuotiaalle annetaan DT-rokote 10 vuoden välein. Ja nämä rokotteethan sitten suojaavat jäykkäkoristuksen lisäksi myös kurkkumadalta. Ja tämä DTAP-rokote
25-vuotiailla annettava, niin suojaa myös, sitten antaa suojaa myös hinkuyskää vastaan. Ja tämä on se normaali aikataulu, mutta tapaturmatilanteissa korkean tetanusriskihaavan yhteydessä annetaan tarvittaessa tehoste, jos edellisestä rokotuksesta on kulunut yli 10 vuotta aikaa. Tässä näkyy kuva meidän jäykkäkouristus rokostetehostemateriaaleistamme, joka on nyt tänä syksynä juuri tehty tätä muistutukseksi ja teidän avuksenne sinne työn avuksia kansalaisillekin niin kuin viestimisessä käytettäväksi, niin tällainen esimerkiksi infograafi on käytettävissänne. Ja 65-vuotiaalta vielä muistutetaan se, että jos on 65 vuotta täyttänyt tai sitä vanhempi, niin myös he tarvitsevat suojan jäykkäkouristusta vastaan. Ikäihmisillä elimistön puolustuskyky lähtee heikkenemään ja heillä tehosteet tulevat sen takia 10 vuoden välein tarpeelliseksi. 65-vuotiailla annetaan tämä furkkumaton jäykkäkouristusteho ja minimiväli siihen edelliseen tehosteeseen tai edelliseen rokotukseen niin on 2 vuotta. Ja myös se yli 65-vuotias tosiaan tarvitsee suojan. Ja jos 65-vuotias tulee vaikkapa hakemaan syksyistä influenssarokotetta tai yli 65-vuotias, niin silloin aina miettii, että hetkinen, että onkohan hänen jäykkäkouristussuojansa kunnossa ja tarkistaa tilanteen. Ja sitten jos on yli 65-vuotias, niin kannattaa antaa se DT-tehoste, jos edellisestä rokotuksesta on yli 10 vuotta aikaa. Meillä on paljon materiaalia ja ohjeistusta itse jäykkäkouristukseen ja niihin rokotteisiin, joiden avulla jäykkäkouristusta torjutaan. Meillä on nämä toimintaohjeet tapaturmatilanteisiin, meillä on tätä esitemateriaalia, meillä on muun muassa kuntien käyttöön tehty tämmöinen dia-infonäytölle, sitä voi laittaa sinne terveyskeskukseen infonäytölle esimerkiksi. Ja sitten meillä on tehty myös infograafeja Facebook, Twitter-käyttöön tänne sosiaaliseen mediaan. Ja näitä materiaaleja tosiaan kaikki voitte käyttää hyödyksenne sitten, kun jäykkäkouristusasioista kerrotte tai tiedotatte kansalaisille. Tämä tapaturmatilanneohjesivu päivittyy siinä samassa yhteydessä, kun meille tulee suuri tämmöinen verkkosivustouudistus. Eli meillähän infektiotaudit ja rokottaminen sivusto yhdistyy ja siinä yhteydessä sitten päivitetään paljon tekstejä, niin sitten kannattaa vielä käydä katsomassa tämä toimintaohje tapaturmatilanteisiin sivu uudestaan siinä vaiheessa. Näin, tässä oli nyt ohjeet jäykkäkouristusrokotusasioista. Kiitoksia.